kiihtyvyyden tunne oli niin kuin pikkupojalla karkkikaupassa, että sieltä niin kuin autosta lähtee tehdä, niin painaa kaasua, niin sieltä tulee ja lähi. Minä olen Anssi Pesonen Oulusta. Teen työkseni matkapuhelinverkkojen testaamista. Minun todella mieleinen tärkeä harrastus on leijan hiihtäminen. Mein Name ist Richard Lietz, bin Porsche Werksfahrer seit 2007 und gemeinsam mit Porsche Ice Experience sind wir hier in Lappland und bewegen Porsche auf Eis und Schnee. 2007 harrastajia oma arvion mukaan on varmaan ollut alle 100 koko Suomessa. Ja se ei ole ollut kovin yleinen harrastus silloin, että luulisin, että tänä päivänä on 10 kertaistunut Suomessa harrastajat ja varmaan lähemmäs 1000 harrastajia. Tarkkoja määriä ei varmaan kukaan. Man merkt einfach, dass das Auto sehr willig einlenkt und das ist das Wichtigste auf Schnee und Eis. No, kyllähän se on aivan uskomattoman mahtava auto. Kiihtyvyys on aivan mahtava ja aivan, se oli ensimmäinen nelivetoauto, millä mä ikinä ajoin niinku driftaten. Niin. Also mit dem Taycan hier auf Schnee und Eis unterwegs zu sein im instabilen Bereich, ist ja natürlich ein Spiel mit den Elementen und gerade das ist ja für den Fahrer das Schönste. Leijaharrastus on elementeillä leikin. Siellä on tuulia, siellä on lumia, siellä on puhdas luonto ja kaikki. Kyllä se on leikkimistä elementtien kanssa. Kyllä minä voin samalla se adrenaliinipiikin kokea leijasurffauksessa silloin, kun minä yritän rikkoa nopeusennätyksiä. Se on aika jännää sekin. Tämä on ihan samanlainen fiilis ja se onnellisuus sitten sen jälkeen. Ich habe viel erwartet und ich muss sagen, er ist noch viel besser, wie ich erwartet habe. Wenn Porsche es wünscht, bin ich sofort bereit und starte bei einem Eisrennen damit, ganz sicher.